professor. Kolmoisflippi, solohyppänä varmaakin varmempi. Yhdistelmänä kolmoistulppi, kaksoistulppi. Hieno ilmava hyppy istumapiruetissa, upeasti syvässä asennossa pyörivät variaatiot. Taivutuspiruetin Jenni sai pyörimään hyvin musiikin muuttuvaan rytmiikkaan. Ja mikä siirtymä, upea saksihyppy ja siitä hienosti onnistuneeseen kaksoisakseliin. Tarkkaa työtä Jenniltä tässä askelsarjassa. Hän haluaa varmistaa, että riittävä määrä vaikeita käännöksiä menee varmasti läpi tuossa vaikeustason määrittelyssä. Yhdistelmäpiruetissa upeasti ojennetut vaaka-asennot ja siihen loppuun vielä tuo vaativa nosto. Mikä upea suoritus Jenniltä vaikeiden vuosien jälkeen. Jennin suoritus oli alusta loppuun keskittynyt, vahva ja hienoja elementtejä täynnä. Upea, laadukas kolmoisflippi puhtaalle alastulokaarelle. Yhdistelmässä ensimmäisessä kolmoistulpissa pyörä ensimmäisen hypyn kierrokset hiukan varmasti vajaat menevät teknisen paneelin tarkasteluun. Kaikki piruetit pyörivät Jennillä tänään upeasti paikallaan. Ja tässä upea, vaikeista siirtymistä tehty kaksoisaksel ja ohjelman loppuun. Valmentaja Minna Järvisen johdolla on Tampereella tehty pitkäjänteistä työtä rauhallisesti eteenpäin. Tulokset näkyvät tässä. 60 pistettä rikki, 60.06. Hieno suoritus Jenni Saariselta täällä kotikatsomon edessä. Jenni Saarinen, onnittelut.